Olen Jukkalainen Helsingistä, Suomesta ja olen valomaalaaja. Olen valomaalannut vuodesta 2008 saakka. Ja mä teen omia taideteoksia, mutta sen lisäksi myös opetan valomaalausta erityisryhmille. No, valomaalaus löytyi ihan vahingossa, että olin ottamassa ihan normaalia kuvaa hämärässä tilassa ja siihen tuli valojuova. Ja sitten rupesin tutkimaan mun pokkarikameraa vähän enemmän ja sieltä löytyi 15 sekuntia valotusaikaa ja se aukasi ihan uuden maailman. No, kiinnostaa eniten niin just se näkymättömän maailman esille tuominen. Että jonkin aikaa silloin filmikaudella, kun kuvasin ihan filmille, niin otin luontokuvia, mutta sitten ne rupesi vähän kyllästyttää ja silloin ei ollut vielä mulla tietoa tästä valomaalaamisesta, mutta nyt kun pääsi sitten leikkimään digikameralla, niin pääsi maalaamaan niihin luontokuviin sitä näkymätöntä maailmaa. No, aika usein aiheet on tuolla luonnossa ja sitten mulla on kiinnostus kokeilla erilaisia tekniikoita. Että jos katsoo vaikka mun Flickr-sivuja, niin siellä näkee selkeästi, että mulla on ollut joku kausi, että mä oon tehnyt jotain liekkikuvia tai jotain kameran pyörityskuvia. Et kiinnostaa kokeilla erilaisia tekniikoita ja löytää sitä omaa juttua, että mikä sopii siihen omaan taiteelliseen näkemykseen. Että tällä hetkellä kiinnostaa kaikista eniten kameran heiluttaminen. Se, että ei heilukaan sen valaisimen kanssa, vaan liikuttaakin kameraa. No, kyllä ne varmaan tällä hetkellä on ne tämänhetkiset suosikit, eli tämmöinen maisemaskannaus, missä liikutetaan just sitä kameraa esimerkiksi jätessäkin sisällä, missä on pieni viilto, ja sitten kameran pyöritys. Et tykkään ottaa kuvia esimerkiksi puiden oksista, jolloin se yksi oksa moninkertaistuu ja tekee renkaan. Ne on tällä hetkellä ykkösiä. Joo, tämä alun perin lähti tuolta kehitysvammaisten kerholta liikkeelle, että mä oon koulutukseltani valaistussuunnittelija ja sitten mä otin siihen valaistussuunnittelutyön rinnalle tämmöisen työn kehitysvammaisten parissa. Ja yhdessä vaiheessa tämä kehitysvammaisten parissa työskentely kiinnosti niin paljon, että mä otin lopputilin sieltä suunnittelufirmasta ja lähdin sitten kehitysvammaisten pariin ja toin sitten tämän valon mukanani. Aluksi opetin kehitysvammaisia, sen lisäksi autisteja ja sitten muistisairaita vanhuksia ja nykyään mä järjestän ihan kaikille esimerkiksi valomaalauspaajoja sokeille. Kyllä se on otettu erittäin hyvin vastaan, että se on niin luova taiteen muoto, että ei tarvitse silleen osata mitään taiteen perusteita. Ja just tämmöiset tyypit, jotka sanoo, että mä en osaa piirtää mitään tai maalata mitään, niin heille se on ollut tosi huojentavaa huomata, että yksi käden heilautus niin tekee upean lopputuloksen. On tietysti ollut jotain negatiivistakin palautetta esimerkiksi muistisairailta vanhuksilta, mutta se vähän kuuluu siihen sairauteen, että vähän kaikki on väärin. No, kyllä on ollut sellaisia hienoja hetkiä, missä esimerkiksi autistinen lapsi on ensimmäistä kertaa ottanut valaisimen oman käteensä ja päässyt ihan itse kokeilemaan, että mitä sillä valolla pystyy tekemään. Niin se ihmetyksen näkeminen siinä tilanteessa, niin se on kyllä ollut tosi muistiinpainuva fiilis. Kyllä mä uskoisin, että tässä on tosi suuret
mahdollisuudet, että maailmalla on muutamia taideterapeutteja, jotka tekee työtä just silleen, että käyttää valomaalausta omassa terapiatyössään, ja he on saanut hyviä kokemuksia tästä. Ja heidän kanssaan on sitten vaihtanut ideoita ja keskustellut, että mitä kaikkia mahdollisuuksia, niin he näkee kyllä tosi laajat mahdollisuudet tässä. Soveltuu niin monelle eri ihmisryhmälle. Ja kyllä siitä on tullut mulle työ. Mulla kuitenkin vielä on niin kun, tarkoitus pysyä jonkin verran myös siellä sosiaalialalla töissä. Et sille, että ei tee pelkästään sitä valomaalausta, vaan että on myös sitä ihan arkipäiväistä työtä kehitysvammaisten parissa. Ja mä toivoisinkin, että ylipäätään tulevaisuudessa niin pystyisi tekemään just silleen, että olisi koko ajan se jalka kuitenkin vähän siellä sosiaalialalla. Että sieltä voi sitten ammentaa uusia ideoita, vaikka nähdä jotain uusia apuvälineitä, mitä muuten ei näkisi, jos vaan pelkästään valomaalaa. Et yksi apuväline, mihin olen törmännyt tässä sosiaalityössä, niin on pyörätuoli. Ja sitten mä oon kiinnittänyt ledejä siihen pyörätuoliin ja sillä pystyy tekemään sitten valomaalauksia. Mä luulen, että toi virtuaalimaailma on varmaan se tulevaisuuden juttu, että ainakin kun olen itse kokeillut virtuaalilaseja, niin kyllä mä uskoisin, että sinne päin se tulee kallistumaan tässä tulevaisuudessa. Sitten kun rupeaa olemaan vähän joka kodissa noita virtuaalilaseja. Nykyään se on harvojen herkkoa, mutta mä uskon, että se menee sinne virtuaalimaailman puolelle. Sanotaan, että tuolta valomaalaamisen historiasta niin tietysti Picasson teokset on sellaisia, mitkä on innoittanut. Ja sanotaan, että tuolta sokeiden puolelta on nyt viime aikana saanut aikamoisia innostuksia silleen, että kun se kuulostaa niin käsittämättömältä, että jopa vitsinomaiselta, että sokeiden valomaalaus, niin ehkä toi New Yorkilainen sokeiden valomaalausryhmä niin on toiminut semmoisena inspiraationa mulle. Yksi esimerkki on semmoinen, että jos tekee vaikka tuommoisen valohahmon, niin ensin ne sokeat pystyy käyttämään omaa kroppaa apuna siinä, että tekee sen valohahmon. Ja sitten sen jälkeen kuva projisoidaan seinälle, jolloin ne, jotka näkee edes hieman, niin menee siihen ihan muutaman senttimetrin etäisyydelle ja kuvailee sanallisesti näille täysin sokeille, että mitä he näkee siinä. Tai sitten voi tehdä niin, että siinä on ihan erillinen kuvailutulkki, joka tulkkaa sitten sen kuvan näille täysin sokeille. Että tätä kuvailutulkkausta käytetään esimerkiksi taidemuseoissa. No ainakin täällä Suomessa tämä, että kesät on niin valoisia, hämärä tulee niin myöhään, että se on vain muutama hassu tunti, mitä pystyy käyttämään valomaalaamiseen. Että toi alkusyksy on sitten kaikista parasta aikaa, mutta näin kesäiseen aikaan niin päivärytmi menee aika kiitettävästi sekaisin.